Vihaan joulua. Se mies on täällä taas. Kuten jouluisen Mairia amerikkalaisen sydäntenmurskaaja Richard Marx lauloi. Wherever you go, whatever you do, I'll be right here, waiting for you. Jostain marraskuun puolivälistä alkaen häneltä ei pääse pakoon. Hän on mainoksissa, lahjapapereissa, näyteikkunoissa ja lehdissä. Äläkä unohda eläviä versioita. Tähän aikaan vuodesta monet epäkelvommat näyttelijän alut ja harrastelijanäyttelijät löytävät yhtäkkiä taas töitä. Ensin on tietenkin mahdollisuus päästä saituriksi kyläkerhon vuotuiseen joulunäytelmään. Lisäksi ovat kaikki ne työpaikat, joita on tarjolla kauden erikoisille joulupukeille. Jos sinulla on lapsia, tähän aikaan vuodesta joudut aloittamaan selittelyn, miksi kaupungilla näkyy niin monta erilaista joulupukkia. Aina voi sanoa, että joulupukki on eksyksissä ja siksi hän vaikuttaa pyörivän joka paikassa. Eikä joulupukki miehenä kehtaa kysyä keneltäkään neuvoa. Ehkä syystä. Onhan se nyt vähän epäilyttävää, jos aikuinen mies näyttää nauttivan siitä, että hän kulkee kaupungilla punavalkoiseen nuttuun ja kumisaappaisiin sonnustautuneena. Joulupukit kuuluvat etenkin kauppakeskuksen luonnolliseen eliöstöön. Yleensä niille on varattu elinpiiriksi vain pukin paja, muutaman neliön ruohomatto, jonka reunoille on kasattu pari riutunutta kuusta ja purkillinen tekolunta. Sitten sinun täytyy jonottaa 3 tuntia, tai yleensä 4, koska menetät vuorosi kerran, koska lapsesi pitää käydä vessassa. Lopulta pääsette tilanteeseen, jossa pelottavalla partaisella miehellä on 5 minuuttia aikaa luvata ummet ja lammet, mitä vekara nyt vain keksii toivoa. Ja sinä joudut olemaan se, joka joutuu selittämään saamatta jääneet lahjat.